Moikka Annika, sinä olet tänään täällä Tanskassa ääniä kuulevien konferenssissa. Mitä sieltä on tullut sulle matkaa? Joo, oli ensinnäkin tosi upeata niin nähdä vaan se, että ei me ollakaan Suomessa vaan pienellä porukalla tätä tekemässä, vaan tämä on oikeasti niin kuin maailmanlaajuinen ilmiö ja liike ja tässä on paljon niin kuin tosi hienoa toimintaa ja erilaisia menetelmiä ja ihmisiä, jotka vie tätä asiaa eteenpäin eri puolilla maailmaa. Että semmoista yhteisöllisyyden voimaa kyllä tuli tässä koettua tänään ja sitä varmasti viedään Suomeenkin tästä sitten mennessämme. Mitäs sulla, Kimmo? Käännetäänpä kamera toisinpäin, mites sä koit tämän päivän? No tykkäsin siitä, että oli asioita, mitä käsiteltiin, oli semmoisia itselle tuttuja asioita, niin se semmonen tuttuus ja semmonen perheyhteys tuli tässä huomioitua. Ja se, että olkoon se sitten, että Suomessa tai Tanskassa tai Australiassa ihminen, joka näiden asioiden kanssa taistelee tai kamppailee tai elää, niin ne asiat on siellä hyvinkin samankaltaisia niillä ihmisillä. Ja se oli niin kuin semmoinen erittäinkin lempeä tieto, että kukaan meistä ei ole yksin niiden omien ääniensä kanssa. Että se on hyvin tämmöinen kansainvälinen tunne, tämä ääniä kuuleminen. Niin se tuntui niin hyvältä sitten, ja se semmoinen perhemäisyys ja semmoinen tuttuus ja semmoinen lämmin henkisyys tuli itselle tuossa heti aamusta mieleen, ja se tuntui niin hyvältä. Joo.